Olisin mielelläni sun kanssa. Olen saanut sinulta paljon. Olet tosi hyvä ja rakas. Kiitos joulusta ja kaikesta. Sinussa on voimaa kuten ennenkin. Olen ylpeä sinusta. Olet rakas. Kuinka monta vuotta sinä täytät? Hyvin kaikki menee. Autatko? Olet rakas aina. Kiitos. Vastaamaton puhelu. Soitan takaisin kahvitauolta. Äiti vastaa heti, pyytää käymään työpäivän jälkeen. Ei kun kerron nyt, pyydän. Äiti kertoo ja sen jälkeen kaikki on sumua. Lähden töistä kesken päivän, käyn kotona pakkaamassa tavarat ja ostan linja-autolipun Helsingistä Kuopioon. Haluan niin kauas äidistä kuin mahdollista. Äiti vakuuttaa, että selviämme yhdessä. Seuraavalla viikolla menen äidin luo ja jään yöksi. Aloitamme selviytymisen. Äiti ilmoittautuu työväenopiston kirjoituskurssille, luennoi muistisairaudesta eduskunnassa, kirjoittaa kirjan ja antaa lukemattomia haastatteluita lehtiin ja televisioon. Minä en keksi selviytymiskeinoja. Äiti osaa vielä liikkua bussilla ja paikallisjunalla, mutta tapaamiset pitää aina sopia Elielin aukiolle rautatieaseman sisäänkäynnin katoksen alle tasatunneiksi. Nähdään lipan alla, äiti aina sanoo. Kerran bussikuski huutaa äidille, kun äiti ei osaa käyttää matkakortin lukijaa. Sen jälkeen äiti ei enää matkusta yksin bussilla. Seuraavina vuosina kaikki pelkoni toteutuvat. Äiti ei osaa enää paketoida joululahjaa, kirjoittaa postikorttia, maksaa ruokaostoksia, leipoa mokkapaloja tai pestä hiuksiaan. Äiti saa henkilökohtaisen avustajan ja vahvemman lääkityksen. Kotihoito käy 2 kertaa päivässä. Olen kutsunut sukulaisia kakkukahveille. Edellisenä iltana leivon valtavan täytekakun. Saan monta kukkakimppua, täytän 30 vuotta. Äiti istuu ruokapöydän ääressä hiljaa, vihreä jaffa kuplii lasissa. Hän hymyilee ja ikkunasta paistava syysaurinko luo pitkiä varjoja pöytäliinalle. Juhlien jälkeen lähetän äidille valokuvia. Kiitos, äiti vastaa viestiini vielä viimeisen kerran.